Ja moi kaikki! Eli tää video on vähän samanlainen kuin tuo. Mikähän se nyt olikaan? Opit tuntemaan minut -haaste, mutta ei ihan enemmän sellainen. Mä niinku aina valitsen täältä pikkusesta vihkosesta yhden tällaisen niinku kysymysjutskaan ja sitten mä vastaan niihin. Mä valitsen siis 5 sokkona. Simmut kiinni. No niin. Tämä. Ihmeellinen. Ootkaa. Ensimmäinen kysymys. Katy Perryn vai Lady Gagan tyyli? Tuli pikkusen kuuma. Täytyy kyllä sanoa, että Katie. Sitten tulee kumpi on parempi. Kuulento vai maailman ympäri purjehdus? Kuule, jos mä purjehtisin maailman ympäri, niin siitä tulisi vaan tällaista. Oksettaa. Että ehkäpä valitsin sen kuulennon. Sitten. Näyttelijä vai muusikko? Oi Romeo! Sanotaanko nyt vaikka, että muusikko, koska mä rakastan laulamista. Vaikka mulla ei olekaan oikeastaan mikään hyvä ääni. Sitten solo-esitys One Directionille vai Justin Bieberille? No, en mä oikein tiedä, mutta ehkä Justin Bieberille. Lääkäri vai eläinlääkäri? No, mieluiten lääkäri. Koska? No ei edes, kun eläinlääkäri mieluiten. Koska lääkärissä, no tiedätte kyllä. En mä oikein silleen haluais olla lääkäri, mieluummin eläinlääkäri, koska mä rakastan eläimiä. Hämähäkkiä sängyssä vai jogurttia kylpyammeessa? Jogurttia kylpyammeessa, koska mä inhoan hämähäkkejä, mä inhoan. Ne on semmosia... Eikö niitä jokainen inhoa? No ei niitä jokainen inhoa, mutta useimmat, koska ne on ällöttäviä. Sitten viimeinen. Muotisuunnittelija vai sisustussuunnittelija? Mä en itse asiassa olisi kovin varma tästä, koska mä itse tykkään kummastakin. Tai haluaisin niinku olla kumpikin tai silleen. Mutta ehkä sisustussuunnittelija. Jos tässä seinä olisi turkoosi, niin se korostaisi tosi hyvin. Tai sellainen agua, se korostaisi, onko agua väri?
se korostaisi tosi hyvin tätä mun peiliä, joka taas korostaisi lattia, josta huoneesta tulisi semmonen ihana sellainen valoisa ja värikäs. Mitä mä selostan? Sitten valitaan taas silmät kiinni. Hot vai not? Mitkä kenkätyylit ovat sinun nyt? Rastita ne, joista tykkäät. Ahaa! Kiintoisaa. Ei täällä on balleriinat. Ei oo mun tyyliä. Puukengät. Kuka nyt sellaista tykkää? Kumisaappaat. Sitten tulee nilkkurit. No, kyllä mä niistä tykkään. Kiilakorot. Yes. Nimittäin mä tykkään korkkareista yli kaiken. Mutta kun ostat itsellesi korkokengät, niin voi käydä näin. Remmisandaalit. Ei. Sitten on piikkikorot. Yes. Sitten gladiaattorisandaalit. No. Uggit. Mä en itekään tajua, että miksi mä teen koko ajan jotenkin tälleen. Kiva ääni. Tässä tälleen. Mä lopetan sen. Tästä en. Oh my god, mä näytän varmaan tosi tyhmältä. Sitten on saappaat. Koristossut. Mä en harrasta korista. Bigeerit. Bootsit. Etukorot. Miten se sanotaan? Espadrillut. Tennarit. Kyllä minulla on. Ja kyllä tykkäänkin niistä. Seuraava. Nyt tässä tulee semmonen, että haluaisin määrittää asteikolla 1-10, kuinka kovasti haluat purjehtia maailman ympäri. 1. Matkata avaruuteen. 1. Saada ajokortin. 10. Yes. Joo, sitten. Suunnitella oman hääpuvun. Kyllä, 10. Systaa oman kodin. 10. Olla jonain päivänä huippukokki. 8. Olla huippu-urheilija. Huippu-urheilija. No en oikein tiedä. 2. Ryhtyä tiedemieheksi. 1. Päästä listakärkeen. 9. Kirjoittaa bestsellerin. 1. Oppia laskettelemaan. Mikä toi on? 8. Oikeastaan mä osaan jo. Oppia tanssimaan breakdancea. Osaan jo. Joten varmaan 1. Elää päivän kissana. 2. Olla miljonääri. 10. Kukapa sitä nyt ei haluaisi. Seuraava. Dam. Tää on mennyt jo. No niin! Hirvitys yhtäkkiä vaan rauhassa näin sellaista. No niin! Joo, mutta älkää välittäkö tuolla äsken, jos kuuli joku ääni, se oli mukaan mun iskä. Ei tullut roisto eikä mikään. Tää video on ollut kyllä ihan yhtä jotain hullun myllyä, mutta taas tuli tää hot why not. No niin, eli en tiedä monesta. Tää on oikeastaan monen laskenut, olisiko sitä 3 ehkä. Sitten kumpi parempi? Laskuvarjohyppy vai syvänmeren sukellus? Mä inhoan kaikille tiedoksi syvänmeren sukellusta. Siis mä jotenkin niinku, mulla pelottaa ne syvät meret, jos on pimeetä. Vaikka olisi jotkut taskulamput, jotkut tollaset tai ne mitkä on, tai mitkä käyttää sukeltajat niitä yksikin. Joten mieluummin laskuvarjohyppy. Se olisi varmaan ihan sairaan siistiä. Ja ketsuppitäytteinen donitsi vai sokeroutu hampurilainen, koska mä en tykkää ketsupista muiden kuin hampurilaisten kanssa. Oman päätteismekon vai oman hääpuvun suunnittelu? Varmaan oman hääpuvun suunnittelu, koska koska niin kun mä en hirveästi aina
kauheasti hienosti tai silleen. Mä en hirveästi laittaudu aina päättäjäisiin. Että joo. Tää se. Sitten. Kotilinnassa vai omalla saarella? Kotilinnassa, koska mä en halua omaa saarta, mä olisin siellä ihan yksin. Paitsi että jotkut aina puristi sinne pikkusin niinku käymään ja näin. Mutta sitten ammattina aivokirurgi vai hammaslääkäri? No hammaslääkäripä tietenkin, koska mä en halua tonkia muiden aivoja. Kuka nyt haluaisi? Mä sanoisin taas. Mä sanoin jo, että kuka nyt haluaisi tai kun niin. No, kuitenkin en halua suonkia toisten aivoja. Sitten ammattina maanviljelijä vai juristi? Maanviljelijä, koska mä haluan olla juristi. Vakiovarusteena lapaset vai aurinkolasit? Vaikea kysymys. Hirveä, kuinka vaikea. Tietenkin aurinkolasit. Jos on talvi, niin ei niitä oikein tarvitse lepästä aurinko. Elämää autiomaassa vai sademetsässä? Ja sademetsässä on vastaukseni, koska en mä halua elää. Tai no, niin. Autiomaassa olisi tyhmä elää, kuka ei olisi siellä. Seuraa. No niin, eli nyt tuli tällainen musiikki ja minä. Miten tärkeä musiikki on sinulle? Rassita paras vaihtoehto. Eka vaihtoehto on, no, ei sillä ole juurikaan merkitystä. Toinen, en laula enkä soita, mutta tykkään kuunnella musiikkia. Kolmas, hyvä musiikki saa yleensä hyvälle tuulelle. Neljäs, en voi kuvitella päivääkään ilman kuulokkeita korvilla. Viides, tarvitsen musiikkia ja tarvitsen happea. Tässä järjestyksessä. No ei varmaan toi eka eikä viimeinen, eikä toiseksi viimeinenkään. Varmaan tuo hyvä musiikki saa hyvälle tuulelle. Se on totta. Ja sitten viimeisimpä, mutta ei kuitenkaan vähäisimpänä, tulee... Mennyt jo. Oma lemmikki. Mikä olisi lemmikkiesi ykkönen? Laita eläimet järjestyksen asteikolla 1-15. No, täällä on tosi paljon eläimiä. Mä en jaksa oikeastaan luetella niitä kaikkia. Mutta mä voin nyt kertoa 5 niistä. Jos mä otan täältä pari ekaa 5. Alpakka, possu, kameli, käärme, koira. Ykkönen olisi ainakin koira. Sitten mä haluaisin, kakkonen olisi kameli. Kolmannen olisi käärme. Nelonen olisi alpakka ja vitonen possu. Joo, eli siinäpä nämä olivatkin. Ja niin. Eli tämä oli tässä. Toivottavasti saitte selvää, kun minä puhuin. Oli kyllä niin epäselvä video, ettei sanakaan saanut selvää. No niin, eli kiitos kun katsoit, jos katsoit. Moikka! Eihän tuosta lopustakaan saanut mitään selvää.